2,0. Ei kovin hyvä ajettava voi enää olla. Hyppä inee, täällä on bilee. 3 päivän matkan kesto, kitke pois luistonesto. On tässä suora ruisku, veto irti, antti tuisku. Korisarja, kuppi, penkki, aluvante, taide, keppi, turbo, ahde, manuaali. Keskusukko, kuilla, raali, teho, vastu, suppari. Ota takaa tuupariin. On muilla Ferrari, Lamborghini, Bugatti, Jaguari, Pagani. Mut mä lähden Sierralla Nevadaan. Kumputtaa Simanteella ajamaan. Matkatuliin Sierralla Nevadaan. Siellä naisilla on puskureissa öljyy, ja bikineitä löytyy. Ford-Sierra kiihtyy jopa 100:lla. Ja tien poske saa ihan rauhassa olla. Nosta kytkintä, kun kuulet ritmin tän. Vuorossa nyt mäki startti, repsikalla sporttivartti. On rikki, jarru, putki, öljypohja, velki, puhki, tulpa, johdot, kiertotanki, vesipumppu, bensatankki, raide, tango, takavalot, tukivarret, aivalahot, tuulilasi, alkolukko, bensasyötä, sokin tukko. On muilla Ferrari, Lamborghini, Bugatti, Jaguari, Pagani. Mut mä lähden Sierralla Nevadaan. Kumputtaa Simanteella ajamaan. Matkatuliin Sierralla Nevadaan. Siellä naisilla on puskureissa öljyy, ja bikineitä löytyy. On mulla karvalakki, diitti, soundi, nahkatakki, lasit tumma päässä aina radalle taas lauan